Moro, mä oon Teresa Mallahti ja tässä on mun totuudenmukaiset ja ehdottoman oikeat mielipiteet. I myself will carry you to the gates of Valhalla. Tasaisin määräajoin julkiseen keskusteluun nousee jonkinlainen tarina maaseudun mukaan päähän potkitusta asukkaista, joiden elämä olisi muuten aivan siedettävää, kunhan ei olisi näitä kaupungissa asuvia riistäjiä riesana. Samanlaista tarinaa kerrotaan myös kaupunkilaisten pohjattomasta kärsimyksestä, kun kaikilla ei maksukyky riitä asuntoon kalleimmilla asuinalueilla ja viisilapsisen perheen työttömillä vanhemmilla on rahasta vähän tiukkaa. Yleensä uutisen seurauksena on julkinen keskustelu, jonka myötä varsinkin poliitikot palailee henkisesti hiekkalaatikkoajoille, jankuttaan kuinka viri tööttööt muut on, jos eivät suostu tulonsiirtojen kasvattamiseen. Esimerkkejä on vuosien varrella kerääntynyt arkiston lukuisia. Yhdessä niistä 10 kilometrien päässä mistään asutuskeskuksesta asuva pariskunta on käärmeessään Sodankylän kunnalle, koska läheistä kyläkoulua ei pidetä yllä 3 lapsen takia. Eikä kunta maksa perheelle kakkosasuntoa Sodankylästä arkipäivien ajaksi. No tietysti kenen tahansa sydän särkyy kuunnellessa tarinaa erilleen muuttavasta lapsiperheestä, mutta kyllä aikuisten ihmisten täytyy ymmärtää myös realiteetit tällaisten päätösten takana. Ei meidän helvettiin asti velkaantuneessa kansantaloudessa saati taloudellisesti korahtelevassa Sodankylässä ole yksinkertaisesti tarpeeksi resursseja järjestää jokaiselle perheelle erillistä koulua ja päivähoitoa asuinpaikasta riippumatta. Toinen esimerkki on kolttasaamelaisten kulttuuriyhdistys, joka julkaisi muutama vuosi sitten vertailun siitä, mihin asti helsinkiläisen täytyisi lähteä, jos matkat pääkaupunkiseudulla olisi samat kuin Sevettijärvellä. No toki kartassa osoitetut matkat tuntuu tosi pitkiltä, mutta Sevettijärvi on jotakuinkin kauimpana mistään asutuskeskuksesta tässä maassa. Sevettijärven kylässä asuu noin 350 ihmistä. Vertailun vuoksi pelkästään Matlides Gymnasiumissa, eli Matinkylän lukiossa on yli 500 oppilasta. Matinkylän asukastiheys on noin 1000 asukasta 4 kilometrille, Inarin kunnan alueella taas 0,45 asukasta 4 kilometrille. Siihen on ihan ilmiselvä syy, miksi sevettijärveläiselle kauppaan, automaatille tai sairaalan lähtö on vähän erilainen prosessi kuin kasvukeskuksessa asuvalle. Muutenkin, pitää tykätä veroista aivan erityisen perversillä tavalla, jos lähtee näillä luvuilla peesaamaan unelmaa kasvukeskusten palvelutasosta kaikkialla Suomessa. Onko aivan kohtuutonta pyytää aikuisilta ihmisiltä, ei siltä kovimmalta Lapin pikkukunnista ääniä kalastelevalta kärnäilijältä, ymmärrystä siitä, että palvelutaso ei yksinkertaisesti voi olla syrjäseuduilla sama kuin tiheästi asutussa kasvukeskuksessa. Ilmeisesti, sillä viimeisimpänä esimerkkinä suomalaisten ymmärryskyvyn taantumisesta Yle julkaisi taloustutkimuksella teettämänsä kysely, jossa suurin osa vastaajista pohjimmiltaan ilmoittaa haluavansa tukea maaseudulla asumista. Siis kunhan joku muu kuittaa laskun eikä itse tarvitse muuttaa pois kaupungista. Ei ollut vaikeaa arvata, että kysely paljastaisi eräissä kepulaisissa piilevän populistisen herravihan ja agraarikommunismin synkän perinnän. Kyllä kansa tietää, totesi kunta- ja uudistusministeri Anu Vehviläinen. Suomalaiset haluavat, ties pääministeri Sipilä. Aivan niin kuin tälläkään hallituskaudella olisi kyselty kansalta mielipidettä siitä, mikä on kansantaloudellisesti järkevää tai tarpeellista. No, pohjat veti kuitenkin kepun oma risujenmaa ja Mauri Pekkarinen, jonka soinimaisen näkemyksen mukaan kansa tietää, eliitti ei. Ja joka ehdottaa uusia tukimuotoja kaupunkilaisten omaisuuden siirtämiseksi maaseudulla asuvien ihmisten taskuihin. Mainitun kyselytutkimuksen kysymyksen asettelu olikin sen heikonta antia. Heti eräiden poliitikkojen siitä tekemien analyysien jälkeen. Tämä kysely ei tarjoa vastaajille mitään taustatietoa toivomuksensa kustannusvaikutuksista, millä on kuitenkin valtava merkitys siihen, mitä ollaan valmiita haluaa ja mitä ei. Me voitaisiin myös esittää sellainen kysymys, että oletko valmis maksamaan 1000 euroa vuodessa lisää veroja, jotta keskustapuolueen ydinkannatusalueelle saataisiin rakennettua lisää siltarumpuja? Kun kysymys sisältäisi viitteen tämän valinnan vaikutuksesta, niin tulos olisi todennäköisesti jyrkkä ei. Onkin poliitikolta äärimmäisen halpamaista ja opportunistista käyttää tällaista kyselyä perusteeksi veronmaksajien rahojen siirtämiseen omille eturyhmille, kun ees aiheen ympärillä pyörinyt kansalaiskeskustelu ei anna vastaajalle mitään keinoja arvioida päätöksen vaikutuksia. 1000 euroa vuodessa saattaa muuten kuulostaa isolta, mutta ei todellisuudessa ole lähellekään sitä,
paljonko maaseudulla asumista oikeasti tuetaan. Esimerkiksi osassa Lapin kunnista valtionosuuksia maksetaan noin 5300 euroa per asukas per vuosi. Se on suunnilleen kaksinkertainen summa mediaaniin verrattuna ja noin 5 tonnia enemmän vuodessa kuin vastaava luku jokaista pääkaupunkiseudun asukasta kohden. Maaseutujen asukkaita siis ei ole unohdettu tai jätetty heitteille, vaan päinvastoin kalliissa Ruuhka-Suomessa asuvat suomalaiset maksaa veroillaan myös moninkertaiset tulonsiirrot maaseudulla asuville kanssakansalaisille. Se ei ole mikään syytös, vaan ihan pelkkä fakta. Näitä tulonsiirtoja on jatkettu vuosikymmenestä toiseen, vaikka siltarumpuhankkeiden tehottomuuden tietää aivan kaikki. Aihetta tutkittaessa on huomattu, että aluetukien positiivinen vaikutus on paikallinen ja se lakkaa heti tulonsiirron loputtua. Silti jopa aivan pääministeriä myöten osa suomalaisista uskoo, että uusi kulta-aika koittaa, kunhan rahaa siirretään lisää taloudellisissa vaikeuksissa painiville syrjäseuduille. Siinä Sipilä toki on oikeassa, että digitalisaatio ja hyvät rakenneuudistukset antaa mahdollisuuden tehostaa palveluiden tuottamista ja tehdä niistä saavutettavampia maaseudullakin. Mutta rahan siirtäminen syrjäseuduille kalliiden hallintohimmeleiden ja epäterveiden elinkeinorakenteiden tekohengittämiseksi ei todellakaan ole se oikea tapa. Ja vaikka mä oonkin nyt piiskannut syrjäseutuja, niin tosiasia on, että samanlaisia tukien perävinkuja löytyy kaupungeistakin. Esimerkiksi vasemmistopuolueiden pitkään jauhama mantra veronmaksajien rahoilla tuetun sosiaalisen asuntotuotannon välttämättömyydestä on aivan vakiokamaa täällä päin vaalialla. Kaupungissa asuvalle sosialistille se tarkoittaa tietysti valtavia lisätulonsiirtoja sellaisille määrittämättömälle ihmisryhmälle kuin vähäosaiset, joiden perustarpeet tuntuu sityvasemmistolaisten mielestä ylittävän vuosi vuodelta yhä useamman palkansaajan elintasoon. Toisinaan tässä keskustelussa vedotaan perustuslain 9. pykälään, joka antaa maassa laillisesti olevalle oikeuden valita asuinpaikkansa. Mä väittäisin, että tämän lain henki on ennemminkin se, että laillisesti maassa oleskelevaa ei voida estää muuttamasta valitsemansa paikkaan, jos hän kykenee sen itse kustantamaan. Kyseessä on siis niin sanottu negatiivinen vapaus. Tuskinpa lain henki olisi antaa kelle tahansa vapaat kädet valita asuntonsa muitten piikkiin. Koska jos näin hullusti todella olisi, niin kuka tahansa voisi perustuslaki- ja ihmisoikeuksien vedoten vaatia haluamansa kokoista asuntoa vaikkapa Saimaanrannalta, Leviltä tai Kampista. Kaupunkipolitiikkaan tällainen ajattelu kuitenkin on rantautumassa ja vaatimuksia ryyditetään vetoamalla sosiaalisen sekoittumisen mukanaan tuomaan yleiseen hyvään. Esimerkiksi Vihreiden nuorten puheenjohtajan Sameli Sivosen mielestä myös Helsingin kantakaupunki kuuluu kaikille. Vaikka myös useimmille meistä palkansaajista stadin keskusta on aivan saavuttamaton ajatus. City-aktivistien kanonille uskollisena Sivonen vetoaa sosiaaliluokkien sekoittumiseen, mikä toki sinällään on aivan kannatettavaa ja tervehenkistä kehitystä. Mutta en mä hyvästä tarkoituksesta huolimatta näe, että tuo tavoite olisi syytä toteuttaa laittamalla veronmaksajat kustantamaan työttömille asuntoja Suomen kalleimmilta asuinalueilta. Kalliossa tai Punavuoressa muitten rahoilla asuminen ei ole minkään sortin ihmisoikeus, eikä johon muuhun kuin kiittämättömän roolinsa vankeina kärvistelevien veronmaksajien katkeroitumiseen. Mä en muutenkaan ymmärrä tätä city-aktivistien ristiriitaista suhtautumista ylistämäänsä kaupunkilaisuuteen ja kaupungistumiseen. Kun maaseudulta vetovoimatekijöiden perässä muuttanut työntekijä kaupunkilaistuu, rikastuu ja muokkaa entisestä ongelmalähiöstä turvallisen, niin eikä joku oma elämänsä äiti Teresa sitten seuraavaksi keksi, että keskiluokkastuminen onkin pahasta. Silloin työmuurahaisen rooliksi muodostuukin maksaa pakkosiirrot naapuruston sille samalle porukalle, jonka väitetään aiheuttavan ongelmia köyhimmissä kaupunginosissa. Ei siis kelepaa sosiaaliluokkien segregaatio, ei myöskään keskiluokkastuminen, eikä varsinkaan ihmisten vapaus päättää omasta puolestaan. Miksi? Enkä mä nyt oikein muutenkaan ymmärrä sitä city-aktivisteihin juurtunutta tapaa suitsuttaa kaupunkien ylivertaisuutta asiassa kuin asiassa. Vaikka monen meidän kaupunkilaisenkin lämpimimmät muistot löytyy sieltä maaseudulta, kuten mökkirannasta tai laskettelurinteestä. Mun mielestä kaupungissa asumisessa on selkeästi omat puolensa, mutta jos mä saisin pitää oma elintason, läheiset lähellä ja kaiken sen, mikä mulle kaupungissa on tärkeää, niin mä voisin aivan hyvin ja mielellänikin jopa asua järvenrannalla, Pohjois-Pohjanmaalla tai vaikka Lapissa. Mutta sehän tässä on, kun kaikkea ei voi saada.
Kampissa asuvalla ei ole maaseudun rauhaa, eikä kerrostalossa asuvalla omakotitalon rauhaa. Kantakaupungissa asuminen on pirun kallista, mutta ratikka kulkee oven alta, eikä tarvitse välttämättä jonotella länsiväylällä aamuilla. Maaseudulla välimatkat on pitkiä, mutta rivarikämpän lainat on maksettu takaisin ennen eläkeikää, toisin kuin nuottaniemeläisellä insinöörillä. Ei nää ole mitään salaisuuksia, joten en mä ymmärrä, miksi aikuiset ihmiset alentuu lapselliseen nahisteluun siitä, kumpi vaihtoehto on muka absoluuttisesti parempi ja näin ollen veronmaksajien rahoilla pakkotuottava elämänvalinta. Eiköhän jokainen tervejärkinen aikuinen osaa itse päättää asuinpaikastaan omien mielihalujensa ja resurssien puitteissa. Ei tällaisiin aikuisten ihmisten vapaisiin päätöksiin mitään keskussuunnittelulautakunnan apua tarvita. Siksi meidän pitäisikin poistaa erilaiset tulonsiirtohimmelit ja annetaan ihmisten itse päättää omasta puolesta. Ja kääntyy muuttoliike tämän muutoksen seurauksena sitten mihin tahansa suuntaan, niin ainakin se tapahtuu yksilöiden omilla ehoilla, ei norsunluutornista annetun mahtikäskyn myötä. Ei tietenkään ole reilua tukea kaupunkeja maaseudun kustannuksella tai toisinpäin. Siksi markkina pitääkin muuttaa oikeudenmukaiseksi eli mahdollisimman vapaaksi. Yksi tapa olisi siirtyä verottaan kiinteistöjen ansiotonta arvonnousua ja maapohjan arvoa. Esimerkiksi yhteisestä pussista maksettujen infran parannushankkeiden, kuten vaikkapa länsimetron, aiheuttama arvonnousu on oikeudenmukaista verottaa takaisin yhteiseksi käyttöpääomaksi sen sijaan, että se annetaan ilmaisena lahjana läheisten kiinteistöjen omistajille. Myös asuntolainojen korkovähennys, varainsiirtovero, aravajärjestelmät, asumistuet ja muut tällaiset asuntomarkkinoiden dynamiikkaan vaikuttavat kummajaiset voidaan purkaa markkinan tervehyttämiseksi. Ja sitten, kun pelikenttä tasaantuu ja kustannustaakka jakautuu oikeudenmukaisesti sekä tehokkaasti, niin sitten me nähdään oikeasti, mihin ihmiset haluaa asettua. Sen jälkeen ei tarvitse enää kinastella kuin kakarat. Ja ehkäpä tuon muutoksen seurauksena me suomalaiset opittais vähän paremmin ymmärtämään, että meidän aikuisten on ihan oikeasti kannettava vastuu meitä itseä ja meidän perheitä koskevista päätöksistä. Kaikille suomalaisille tulee tietysti taata ihmisarvoinen elintaso, asunto ja tietyt palvelut, mutta sitä tavoitetta ei voi lähteä täyttämään hinnasta ja veronmaksajien niskan kaatuvasta taakasta välittämättä. Mitään kuntaa tai asuinaluetta ei tarvitse keskusjohtoisesti sen enempää elvyttää kuin taannuttaakaan, vaan kuntien on annettava vapaasti kehittyä kansalaisten valintojen seurauksena, ilman vaakaa kallistavia tulonsiirtoja. Ja tämä koskee kaikkia, oli kyse sitten Sevettijärvestä, Espoosta tai Kallion kaupunginosasta.